vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Meikäläisen nimi on Jontteloksi ja tervetuloa uuteen videon pariin. Tää on Jontteloksin munamarkkina odottelun päivä. Hashtag 19. Kohta se on täällä! Yes! Mä ihastelin eilen keskustassa niitä munamattina lippuja. On pystytetty joka helkkarin tolppaa. Ei, ai että, mulla on ollut ikävä niitä lippuja. Mä olen ikävännyt niitä 2 vuotta. 2 vuotta! Ja tänä vuonna se on mahdollista ihastella niitä munamarkkinalippuja. Jos te nyt ihmettelette, mitä munamarkkinalippuja, no kattokaa, joko Ripulin livestä näytin pikkusen ja sitten näytin yökävelyssäkin niitä. Joo. Ai että, ihana päästä munamarkkinoille pitkästä aikaa, ja tänä vuonna kyllä toteutuu munamarkkina-aiheiset vlogit. Ai että. Ai ei, ei, no. Ihana päästä pitkästä aikaa munamarkkinoille. Että... Joo. Joo. 60 Suomi pysähtyy. Kolmen nuoren järjetön telttasurma Vuoronjärven rannalla on kuin jatko-osa vuoden takaisin Tulilahden murhiin Heinälässä. Ei kiinnosta aavettata. Joo. Ne on varmaan ihmetellyt, että miksi mulla on Ivan paita päällä. No sitten ne ihmetellyt. Ai niin, pitäis tänne ottaa kuvia Instagramiin. Myös sieltä keikalta, koska nyt mä en ottaa liveä, niin mä voin ottaa samalla video ja noi kuvia.
Samalla. Mä pistän heti renderöimä se video. Ja laitan sen heti ajoitukseksi huomiseksi kello 13:00. Joo. Ai että, kohta on täällä noi munamarkkinat. Että joo. Jos te ihmettelette, mikä tää vihreä nauha on, niin se on mun kämpän avain. Näin on. Kämpän avain. Joo. Tuli kokeiltu tuota langaton laturia, niin ei toiminut. No, ei voi mitään. Aini on mun pitänyt niin pelatakin ja striimata peliskanavalle. Että joo. Mutta joo. Tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moro. Ilo kanava. Hei!